Ei vittu, mä en jaksa ihan oikeesti. Mä oon aivan loppu. Eikö se kaata siihen? Meneekö kahdesta? Hei, kun se on ihan 9. Sisään. Ine. Ja inni. Pointille! Pointti, legit, hyvä. Hevit, pointille, jalkaa! Pointti viipä. Ihan vitun viime sekunni. Ihan vitun hyvä. Ihan vitun nätti. Kaikki alas vaan. Ei kun napsu. Jaa, mä oon blinded. Glipstone. Mä oon vaan sisällä, mä en oo... Ai. Ei kuka sitä nyt ampuu sitä munakasaa? Toni mä oon. Ei tuolla, bonfire sisältä. Joo. Tässä on vittu, kegi. Pelatkaa kegille. Oikea ovi. Oi mikä kasaa. Sakeli, sakredi. Siinä on isot riimit siinä kasassa. Hyi helvet. Nyt kyllä naukuu niin. Vittu nyt naukuu. Vittu nyt naukuu. No, annetaan niitten räjähtää. Seppi. Kuolko niin? Kuoliko se siihen? Joo. Me tapetaan. Ekata hyppää. Voi vittu. Oh, mitä? Ennen niin saadaan homma pakettiin. Onko noin? Wait, mitä? Mä en voi avaa niitä yhtään. Kohta ääretöntä ja se Vape on te lip. Easy for routa. Mun tiloo ainakin. Vape putted on te lip. Oksennus keskellä.